terve. Olen Vova Vlasiuk ja tervetuloa tänne Hyvinkään Best Caravaniin. Tiesitkö muuten, että ostaessasi meiltä minkä tahansa ajoneuvon, saat tällaisen kanta-asiakaskortin, jolla pääset muun muassa tähän näyttelyhalliin tutustumaan uusiin ajoneuvoihin, myös aukioloaikojen ulkopuolella. Samalla kortilla pääset pesemään ajoneuvosi täysin veloituksetta meidän aukioloaikojen ulkopuolella. Oli se sitten matkailuauto tai matkailuvaunu. Niin ja samalla voit pestä myös sen vetoautonkin, jos kyseessä on vaunu. Samalla voit tyhjentää kemsa-WC:n ja täyttää raitisvesisäiliön vedellä, kun olet esimerkiksi ohjaajomatkalla. Voit tyhjentää harmaa vedet tai septitankin tähän meidän ajokaivoon. Täällä on myös ilmainen matkaparkki, josta saat sähköt, kun päätät yöpyä tässä. Ja kun auto on pesty ja kuskikin tarvii freesausta, niin meiltä löytyy heti valmis sauna, joka aukeaa tällä samalla kanta-asiakaskortilla. Täältä löydät myös Suomen suurimman karavanmarketin, jossa on esillä useita telttoja ja muitakin varusteita. Jokaisesta ostoksesta kerrytät bonusta kanta-asiakastilille ja ajoneuvokaupasta saat valmiiksi 350 euroa bonusta käyttöösi. Täältä löydät myös monimerkkikorjaamon, jossa onnistuu kaikkien merkkien huollot sekä lisävarusteasennukset. Tervetuloa kaupoille!